Moi! Mun nimi on Netta, tässä on mun mies Jami ja me ollaan Couple of Knits. Tervetuloa meidän kanavalle. Me ollaan nyt reilu vuoden päivät mietitty, että jos me aloitettaisiin tällainen neulontakanava, missä me vähän tälleen podcast-tyylisesti tehtäisiin videoita aina silloin tällöin, todennäköisesti vähän enemmän neulontakauden aikana, joka mulla rajoittuu ehkä vähän enemmän syksyn ja talven ajalle eikä niinkään kesälle, mutta katsotaan miten näitä nyt tulee ja miten usein. Mutta me ajateltiin, että nyt ensimmäiseksi videoksi me vähän kerrottaisiin itsestämme. Me katsottiin Lankapirtin juoruilta niiden eka video tuossa äskettäin. Niillä oli sellainen kiva kysymyspatteristo siellä, missä me vuorotellen arvuuteltiin toistemme vastauksia niihin kysymyksiin. Tai siis he arvuutteli heidän podcastissaan sitä, mutta ajateltiin, että me tehtäisiin sama. Kaikki ne kysymykset ei ehkä meille ihan niin hyvin sovi, koska me asutaan kahdestaan, niin me tiedetään aika hyvin toistemme asiat, mutta katsotaan. Niistä ainakin isoin osa niistä kysymyksistä oli sellaisia, mihin oli jotain ja sitten muuten ehkä jotain keskustelua, jos ei niinkään vastauksia. Joo, ja tämän nimi oli Miten hyvin tunnet neuleystäväsi tag, muistaakseni. Mutta aloitetaan sitten. Ensimmäinen kysymys. Me vaihdettiin vähän tätä järjestystä, niin katsotaan, jos tässä on jotain järkeä toivottavasti. Ensimmäinen kysymys on, että milloin olet aloittanut neulomaan? Ja ehkä voisi tarkentaa silleen, että tälleen niin kuin aktiivisesti, koska monet meistä on esimerkiksi koulussa neulonut jotkut lapaset tai sukat, niin mä en ehkä sitä laskisi tai aloittaisi siitä. Mutta jos mä nyt arvaan, että milloin sä oot aloittanut neulomaan, niin mä muistelisin, että 2019 sulla tuli sellainen, että sä haluaisit taas neuloa. Ja sitten sä teit ehkä jonkun paidan. Joo. Vähän taustana, että mä oon neulonut on and off varmaan 20 vuotta. Mun Netta sanoi joskus peruskoulussa, kun ollaan kaikki, silloin sanottiin rättikässäksi oltu, niin siellä on neulottu jotain, sukkia siellä ei tehty, mutta jotain neulottu ja mä oon siitä asti neulonut enemmän pieniä projekteja, lapasia, pipoja, tollaisia yksinkertaisia pieniä projekteja. Ja sitten 2018 tai 2019, se oli varmaan se 18-19 talvi, niin silloin neuloin ekan paidan ja sitten siitä eteenpäin on nyt neulonut taas aika aktiivisesti viimeiset, onko tämä nyt 7. vuosi, mikä alkaa. Joo. Ja sitten milloin sä olet alkanut neulomaan, niin sä teit varmaan ekan paidan sitten 2020. Joo. Tai 21, varmaan 2020 ja siitä eteenpäin sitten. Joo. Sä ehkä teit jotkut pienet projektit ensin ja sitten aloit tekemään, me tehtiin samaan aikaan paitoja noista, onko se Linka Neumanin norjalaiset neuleet kirjasta. Me ostettiin se ja tehtiin sieltä molemmat yhdet paidat, mitkä meillä taitaa edelleen ollakin. Tai mulla on ainakin se oma tuolla vielä. Joo, varmaan silloin 2020 mä luulisin. En ole varma, että sainko sitä valmiiksi 2020 vai 2021, koska se oli tosiaan mun eka paita, niin siinä kesti aika kauan. Sitä ennen mä tein just muutamia pikkujuttuja, tosi semmosia niin kun, koska mä olin siis neulonut sitä ennen vaan silloin yläasteen kässän tunnilla jonkun pipon kuin lapaset ja sukat ja that's it. Mutta sitten kun Jami alkoi neulomaan, niin sit mulkin tuli vähän sellainen, että no okei, että olisi kiva kokeilla. Ja mä taisin kokeilla silloin jotkut, mä tein ehkä jonkun ihan random kaulaliinan, semmosesta niinku, että aina oikeeta, mikä oli tosi simppeli. Sitten jonkun pipon ehkä. Ja sitten, mä tein yhdet säärystimet myös, mutta en muista, että oliko se ennen vai jälkeen tämän paidan. Mutta sitten kun Jami neuloi niin aktiivisesti siinä vaiheessa, niin mä ajattelin, että voinhan mäkin kokeilla.
Ja koska hän osaa niin hyvin, niin hän voi sitten tietysti auttaa mua, koska mulla tulee ongelmia. Mutta joo, se oli silloin ensimmäinen paita ja yllättävän, tai siis meni kauan tietysti, mutta mä oon kyllä ihan tyytyväinen, mä saan kuitenkin tehtyä sen. Niin ei silleen, niin kuin mitä, eikä ollut sellaisia suurempia ongelmia, ei tarvinnut purkaa tai mitään. Tai no vaan se, että kun se oli sellaista kirjoneuletta ja sitten se oli ensimmäinen kerta, kun neulo paitaa, ensimmäinen kerta, kun neulo useammalla langalla samaan aikaan, niin sit siinä oli niin kuin monta sellaista juttua. Joo. Seuraava kysymys on, tää on helppo. Aloitatko kerran ulkoa vai sisältä? Sä aloitat aina sisältä. Joo. Mun mielestä se on kätevämpi, kun sitten se kerä ei pyöri ympäriinsä. Mulla ei ole ollut ongelmaa. Jotkut ei tykkää siitä, kun se solmuuntuu se kerä. Jos sen ottaa sisältä, mutta ei mulla ollut sen kanssa mitään suurempia ongelmia. Mutta mä en tykkää, että se kerä pyörii. Vaikka mä nykyisin onkin kerättyä pusseissa, mutta silti se on sellainen tapa, mikä mulle on jäänyt. Joo. Ja sä aloitat myös sisältä, koska mä oon neuvonut. Niin. Jep. Jep. Sen takia tää oli helppo. Mä aloitan kans sisältä. Joo, välillä tulee solmua. Mulla on yksi lanka, jonka kanssa on mennyt enemmän hermot niin kuin sen asian kanssa. Mutta ei yleensä. Mun mielestä se on kans helpompi, kun mä en tykkää, että se pyörii se rulla ympäriinsä. Ja sit jotenkin, koska mullakin on nyt se tässä, niin sitten, että se niinku pyörisi tuolla lattioita pitkin, niin sit se vähän ärsyttää. Kolmas kysymys. Lempiväri neuloissa. Mä veikkaan, että sun lempiväri on harmaa. Niin. En tiedä, onko mulla mitään lempiväriä. On ehkä, että mä käytän paljon itse sellaisia vaatteita, niin kuin mulla on nytkin tällainen harmaa projekti kesken, mutta tummilla värillä on vähän hankala neuloa. Jotenkin just kun on hämärää iltaisin. Musta olisi kiva neuloa värikkäitä, mutta kun mä en käytä niitä itse ja sit musta on kiva neuloa välillä itselle vaatteita eikä aina sulle. Niin. Netan lempiväri on varmaan jonkin sortin vaaleanpunainen. Tuo on vähän tuollainen persikkapaita, mutta muuten sulla on aika monta vaaleanpunaista projektia, vaikka sulla nyt onkin tuollainen mustavalkoinen kirjoneula. Niin, mutta tää on ensimmäinen mustavalkoinen varmaan, mitä mä neulan. Oon mä tehnyt yhden niin pienen topin tai jonkun harmaan, tumman harmaan. Mutta joo, mä tykkään värikkäistä neuleista. Mulkaan ei ole ehkä semmoista tiettyä yhtä väriä. Mä tykkään silleen, että mulla on värikkäitä vaatteita, niin sit mä tykkään, että mun nämä neulomukset on kans silleen eri värisiä. Mutta ei ole sellaista välttämättä tiettyä väriä, mutta on se yksi vaaleanpunaisen sävy, mistä mä tykkään, mistä mulla on yksi neule, josta mä tykkään tosi paljon, mitä mä käytänkin aika paljon. Joo. Sanotaan, että meni ihan oikein, mutta ei ole silleen kummalkaan tiettyä lemppariväriä. Montako työtä on yleensä keskimäärin kesken? Ja lasketaanko me tämä nyt silleen, että niinku yleisesti vai tässä tilanteessa? Yleisesti. Okay. Koska yleisesti me ollaan yhden työn tyyppejä, mutta tällä hetkellä mä tiedän, että sulla on tuolla yksi työ kesken, joka ei ole vaan huvittanut. Niin, mutta joo, me molemmat tehdään yleensä vaan yhtä työtä. Mutta esimerkiksi kun mulla on tällainen kirjoneule, mitä tehdään tällaisella suht ohuella langalla, musta olisi kiva välillä, että olisi joku, mitä voisi vaan, niin kuin sulla on nyt, että sä vaan neulot oikeeta yhdellä värillä, niin sitten ei tarvitse silleen keskittyä mihinkään muuhun, koska nytkin mä katson, mulla on tässä vieressä tää kaavio, mitä mä seuraan, että mä pysyn varmasti kärryillä, kun joka rivi on erilainen. Niin. Sille olisi kiva, että olisi vaan joku, mitä voisi tehdä tässä silleen miettimättä, mutta
pääsääntöisesti yksi työ kesken, koska sit tuntuu, että sen yhden työn saa tehtyä ja sit ei ole montaa kesken ja mikään ei edisty. Joo, mullakin on yleensä siis niin kun yksi projekti vaan kesken sen takia, kun mä en oikein siedä sellaista keskeneräisyyttä. Jos mulla olisi useampi, niin sit mulla olisi silleen takaraivossa sellainen, että tää ja tää ja tää on kesken, että kaikki pitää saada valmiiksi. Ja sitten usein, niin kuin nyt tämän nykyisen työn kanssa, niin mä haluaisin mahdollisimman nopeasti tämän päälle. Ja sitten jos mulla olisi muita projekteja, niin sit musta tuntuisi silleen, että ne ei etene tarpeeksi nopeasti, tai sitten kaikkien pitäisi edetä nopeasti, niin sit mä en oikein tykkää siitä. Sitten, teetkö mallitilkkuja? Sä ettei, mikä sulle ehkä välillä vähän tuottaa ongelmia jälkikäteen. Vaikka mä oon sanonut aina välillä, että se ehkä auttaisi, mutta... Mä en jaksa tehdä niitä. Mä oon enemmän silleen, että hope for the best, toivottavasti tulee hyvä, tai suurin piirtein sen kokoinen, mikä pitää. Mä lähtökohtaisesti pyrin kyllä tekemään niin kuin oikealla langalla tai sellaisella langalla. Ja sit jos mä teen eri langasta, niin sitten mä pyydän Jamia vähän niin kuin tarkistaa, että onko sitä ok, että mä vältyn siltä. Mut mä en oo yhtään mallitilkkujen tekijä. Sä oot tehnyt, mut sä et tee aina. Mut sä oot tehnyt niissä, mitä sä ainakin oot niin kun itse tehnyt niitä kaavoja. Joo, on ehkä... Nyt mä teen ohjeesta suoraan oikeilla puikoilla, tai ohjeemuksilla puikoilla, mutta eri langalla. Mut mulla on suht hyvä käsitys, paljon mun käsiala, tai millainen mun käsiala on ja miten se sit mätsää tohon, niin en tee, mut sit kun on tehnyt jotain omia neuleita tai suunnitellut itse neuleita ja tehnyt etenkin, jos niissä on palmikoita tai jotain kuvioa niitä varten. Mä oon tehnyt, että mä tiedän sitä, että paljon se on, koska se palmikko syö aina vähän siitä mitasta. Niin niitä varten mä oon tehnyt, mutta aika sellainen 50-50 lähestyminen, että en mitenkään tunnollisesti tee mallitilkkuja. Niin, mutta eipä silleen, että sulla ei ole ollut sit harvemmin semmoista ongelmaa, että olisi pitänyt tehdä, niin. Että se olisi aiheuttanut ongelman. Niin. No seuraavat kaksi olisi lempilanka ja luottolanka. Niin... Mä tiedän, että sulla on lempilanka. Täytyisi olla toimista toikin paita on tehty. Se on se Dropsin joku sellainen höttölanka. Joo, Dropsin Air. Se on varmaan luotto, lempi, en tiedä. Vähän vaihtelee ehkä tilanteesta, mutta mä oon tykännyt tehdä siitä, koska se on tää on tosi pehmeä päällä. Tää on yllättävän nopea neulo, koska tää on silleen suht paksua. Tästä on kivat sävyt. Ja sit, niin. Tää jotenkin aina toimii. Mä oon neulonut ainakin 4 paitaa tästä langasta. 3 mulla on edelleen itellä. Mutta sulla ei varmaankaan oo mitään luottolankaa. Sulla ei ole mitään sellaista, että okei, sä tekisit usein tästä tai en mä tiedä lempilankaakaan. Sä tekisit usein jostain tietystä langasta tai palaisit samaa tai useamman, että sulla on enemmän silleen projektikohtaiset ne langat. Niin. Tää taitaa olla ehkä sellainen lanka, mistä mä nyt oon tehnyt niinku tälleen jokseenkin lyhyen ajan sisään tai reilun vuoden sisään 2 projektia. Tää on Dropsin alpakkalanka. Mielestäni on kiva, kun tää ei oo mikään sellainen täysin pesty tai supervastu, vaan tää on vähän tällainen karhea, tai että täältä tulee näitä säikeitä, mutta on tosi pehmeä ja superlämmin. Vaikka se onkin ohut. Niin, mutta ei niinku muuten oo kyllä mitään. Onko
inhokkilankaa, se olisi seuraava kysymys. Mä mietin, että no varmaan yhtä lailla kun sulla ei ole mitään lemppariluottolankaa, niin ei sulla varmaan mitään tiettyä, mitä sä erityisesti vihaatkaan. Mutta niin. Tein sen teepaidan siitä puuvillalangasta. Niin. Ja se ei ollut niin kiva neuloa kuin tää villalanka, koska puuvilla käyttäytyy vähän eri lailla. Mä en niin tykännyt sen tekemisestä. Mä nyt sanon, että mä inhoisin sitä. Niin, mutta se on vaan niinku erilainen. Niin. Mutta ei sullakaan taida kyllä olla mitään. Ei ole ollut silleen, että mitä Niin. erityisesti. Ja just, että kun ostaa silleen sen langan, ettei nyt osta sellaista, että se tuntuu käteen, että se kutiaa tai vaikuttaa, että se on ihan hirveä pitää. Niin. En sitten tiedä, että jos olisi jotain niitä sellaisia tosi ohuit lankoja, mitä käytetään toisen langan kanssa. Että Niin, en miten tiedä. ne käyttäytyisi, kun ei ole niitä käytetty. Ei, mutta olen kyllä miettinyt, että voisi jonkun kokeilla silleen, että tekisi semmoisen. Sitten seuraava on, minkä tuotteen neulot mieluiten? Ja mä veikkaan, että sä neulot mieluiten ehkä paidan sen lopputuloksen takia. Niin kun, että se on kiva, kun sit on sellainen valmis paita. Joo, vaikka se vie vähän enemmän aikaa. Mun mielestä se on niinku kaikkein kivoin käyttötuote. Tai niinku se lopputulos. Ja sit ei tarvi olla koko ajan, mielestäni silmukoiden luomiin on super ärsyttävää. Niin sit ei tarvi koko ajan olla luomassa silmukoita tai päättelemässä lankoja, mikä on kans yhtä lailla ärsyttävää. En usko, että sullakaan on muuta kuin paita. Paitoa me enimmäkseen neulotaan. Joo, paita on ihan oikein. Mä tykkään neuloa paitoja kanssa. Mä en oo sukkaneuloja esimerkiksi. Mä neuloin itse asiassa nyt viime syksynä ensimmäiset sukat sitten yläasteen. Ja no ensimmäisistä ei tullut ihan, mä tein niitä Jamille ja sitten niistä tulikin sopivat mulle, hups. Mutta toiset tein lahjaksi ja niistä tuli ihan hyvät. Mutta ei ole mun lemppari. Tommoset jotkut pikkujutut on ihan kivoja, pienistä jutuista ehkä pipot on semmosia, mikä on kivempi. Mä en oikein tykkää sellaisista, missä pitää tehdä sit niinku toinen samanlainen, että sitten kun oot saanut sen valmiiksi, niin sitten alkaa koko projekti alusta, niin sitten se on vähän mälsää. Ja tähän väliin sanon, että jos tästä taustalla kuuluu jotain ääniä, niin meillähän on siis 2 koiraa, jotka tässä pyörii ja häsää välillä, eikä ehkä ihan ymmärrä tätä kuvaamisen konseptia, niin ette ihmettele. Niin. Hyviä neulontakavereita. Okei, sitten 10. Lempineuletekniikka. Sä et ole tehnyt kuin yhden palmikkoprojektin ja kirjoneuleit. Veikkaisin, että tehdään vaan tuollaista tavallista suoraa tai niin kuin oikeata neulottu, koska se on simppeliä tehdä. Tuossa oli tietty toi briossineulot tuossa sun paidassa, mutta siitä sä et niin välittänyt. Niin, joo, varmaan ihan oikeassa. Ei ehkä nyt sille erityisesti ole mitään niinku lempparia, koska se vähän vaihtelee sen mukaan, että mikä huvittaa. Nyt mua huvitti tehdä tällainen kirjoneula ja sitten tää onkin nyt edistynyt ihan hyvin ja se oli ihan kivaa pitkästä aikaa. Mutta tää on siis toinen kirjoneule. Se ensimmäinen on se, minkä mä tein silloin mun ensimmäisenä neulepaita-projektina. Mut Nyt siinä välissä tehnyt mitään. No, joo. Tai siis, mä tein sen raitapaidan, mutta en mä laske sitä. Niin. Kirjoneula. Ei. Niin en oo tehnyt mitään tämmöstä. Mä oon vaan tehnyt sit tällaisia niin kuin yksivärisiä tai sit sellaisia suoria, mut sit näitä mä oon nyt käyttänytkin. Niin ei oo. Ja sit mä tein sen kesällä sen teepaidan, missä oli pitsineuletta. Se oli vähän erilainen, mutta sekään ei ollut kyllä niinku mitenkään ikävää silleen. Se oli vaan erilaista, mutta se lanka ei ollut ehkä sit, tai se ei lopulta ehkä käy mulle niin hyvin se väri, mikä siinä on, niin sit se ei ole silleen hyvä. Mut joo. Sun lempineuletekniikka vähän paha sanoo, koska en mä tiedä, että onko sulla mitään lempparia, kun säkin nyt teet sitä aina mitä niinku huvittaa. Mut sä oot tehnyt nyt no en kyllä tiedä.
Mietin, että vastaisinko mä kanssa jonkun tavallisen vai vastaisinko mä palmikon vai kirjoneuleen. Niin. No sä et ole tehnyt kanssa kirjoneuleet niin paljon ehkä, niin mä voisin vastata sit. No mä veikkaan vaan palmikko, mutta tää vaan mennä väärin. Joo, palmikoita on kiva tehdä. Siinä on vaan yksi lanka, mutta sitten siitä tulee kuitenkin tekstuuri siihen. Mutta on mä nyt aika monta kirjoneuletta tehnyt, kun mulla on... Ai niin, mutta toikin minkä Mulla on sun porukoille. Ai niin, mä unohdin sen munkin. Niin ootkin, totta. Niin. No. Ja sitten sen, mikä on äiti. Ai niin, sekin. No, mä näin sitä unohtaa, kun sä neulat niin paljon, niin... Niin, Ei mutta muista joo, kaikkea. palmikoit, koska sit tarvii vaan yhden langan ja sit se yksiväriset neuleet on helpompi käyttää niin kuin noin yleisesti ottaen. Ja sitten mun mielestä ne on kivan näköisiä. Se ongelma on vaan, että mä en itse tykkää hirveästi käyttää palmikkoneuleet. Ne ei... En tiedä, tai tuntuu, että kaikki ohjeet on melkein naisten ohjeet, mitä löytyy. Niin. Niin. Sulla on se, eikö se harmaa, se vaaleanharmaa? Niin. Se on niinku se sun oma. Mm. Joo. Sitten kaikkien aikojen lempityö. Okei, nyt arvaa. Kun me katsottiin se video, niin sit mä aloin kuumeisesti miettiä, että mikä on niin kun mun lempityö. Ja sit mä keksin vihdoin sen. Ja nyt saadaan tietää sit mikä tää oli. Ja sitten sä olit kans keksinyt jonkun ja mä ootan kyllä innolla, että mikä se oli. Mut arvaa, mikä on nyt mun lempityö. Mä en muista, mitä kaikkia sulla on. Mä voin antaa vinkin. No, se on joku noista Dropsin Airi-projekteista, onko se se, minkä sanoit nyt lahjaksi pois, vai sitten se raitapaita, minkä sä oot tehnyt itsellesi. Tai sitten ne lapaset, tykkää sä teit nyt lahjaksi ne paljon. No sitten en tiedä. Se hame, jonka mä tein mulle. Mä tykästyin hirveästi. Mä tein ensimmäistä kertaa syksyllä hameen. Ja se on vielä ihan neutraalin värinen, se on sellainen ruskea. Mutta mä tykkäsin siitä tosi paljon. Se, niin kun, mä oon vähän huono siinä, että trust the process, koska välillä musta alkaa tuntua, että no onks tää nyt niinku, näyttääks tää vähän liian isolta ja sopiiks tää nyt mulle sit kuitenkaan. Ja mä tein reilumman koon, tai kun siinä ohjeessa, se oli siis Propsin ohjeella tehty. Ja siinä se oli vähän semmonen tyköistuvampi, mutta mä tein vähän semmosen isomman, että se on vähän semmonen liehuva se hame. Ja mä käytän sitä aika paljon töissä, mä tykkään siitä tosi paljon, niin mä oon tosi tyytyväinen siihen, että se sit niin kuin onnistui ja siitä tuli hyvä ja sellainen, mitä mä niin kuin käytän. Vaikka mä en siinä niin kuin välttämättä itse matkalla ihan uskonut, että siitä tulee sellainen. Nyt se sulla on ollutkin nyt monesti päällä. Jep. Se on aika simppeli tehdä, kun ei siinä ole kuin pelkkää oikeita pyöräneulaa. Joo, sitten se reuna tehtiin ja sitten siihen tulee tuohon vyötärölle ommellaan kuminauha. Niin sitten se pysyy, niin se oli tosi kiva. Ja silleen helppo, mutta siinä oli kans aika niin paljon silmukoita, niin sitten se tuntui sen takia vähän loputtomalta suolta. Niin se on aika outolanka. Joo. Ja mikähän olisi sun kaikkien aikojen lempityö? Mä yritin vähän saada vihjeitä, mutta sä et antanut yhtään. Niin ja sitten mä yritin vielä tarkentaa, että onko se semmonen työ, jonka Jami on tehnyt mulle vai sellainen, minkä se on tehnyt itselleen. Ja ei se suostunut kertoa sitäkään. Joten mä veikkaan, nyt voi mennä kyllä täysin vikaan, mutta mä veikkaan, että se vihreä paita, jonka sä teet nyt itsellesi. Ei. Mikä sitten? Se on joko se eka palmikkopaita, se harmaa, minkä mä tein itselleni. Se oli kans Dropsin joku sellainen Fisherman tyylinen palmikkopaita. Voit laittaa joku kuva Joo. tähän, jos löydän. Tai sitten se sininen palmikko, minkä mä suunnittelin ja tein sulle. Koska se oli eka palmikkotyö, minkä mä suunnittelin itse. Ja sitten tuli mielestäni tosi hyvä. Niin tuli. Mä tykkään siitä tosi paljon. Mä
halusin, tai musta oli kiva, että siihen tulisi niinku sydän siitä palmikosta. Me voidaan näistä kaikista laittaa jotkut kuvat tähän. Niin siitä tuli tosi kaunis, mä tykkään siitä ja se sinisen sävy on kans kiva, niin se sopii mulle tosi hyvin. Mut joo, en arvannut yhtään. Mä ajattelin kyllä, että se voisi olla joku tommoinen vähän erilainen, mutta sitten kun sä nyt sait itsellesi tehtyä sen vihreän, niin sit mä ajattelin, että kun sekin oli tosi kiva, niin ehkä se olisi ollut, mut ei sitten. Kaikkien aikojen inhokkityö. Tämä vähän paljastin sulle, mutta muistatko sä vielä? En kyllä. Miten sä muista? Mä ajattelin, että se olisi voinut olla se sun eka kirjoneule, koska siinä oli kans sellainen se kaaruke oli kuvioneuletta, mutta sitten se koko loppumiehusta oli sellaista pisteneuletta, joka kolmannen rivin välein, niin sulla meni sen kanssa. Joo, ja sen neulotti olla. Meillä kamera pätkäs, mutta mä varmaan ehdin sanoa mitä mun pitikin, eli mä veikkaisin, että se olisi ollut se eka kirjoneule, mutta ei, mutta mikäs se sit oli? Se oli se hirveä neuletakki. Ai niin, ei kun niin olikin. Siis neuletakkina ei hirveä, mutta mä en jaksanut siis, mulla loppu moti sen ensimmäisen resorin alareunan niin kuin jälkeen. Se piti tehdä 3 niin kuin osassa tasoneuleena. Ja mä en, niin kuin, se kuvio ei ollut sinänsä niin kuin vaikea, mikä siihen tuli, mutta mä en niin kuin, vaan saanut aikaiseksi tehdä sitä. Siinä kesti ihan hirveän kauan, mä jätin sen niin kuin, tekemättä, tai mä aloitin sitä, mä tein sitä ehkä kuukauden, ja sitten se oli varmaan niin kuin, seuraavan vuoden lokakuuhun asti. Mä niin kuin, aloitin sen tyyliin joulukuusta, tein tammikuuhun, ja sitten seuraavan vuoden lokakuuhun, tai siihen lokakuuhun asti olin neulomatta sitä, kun mua ei vaan huvittanut yhtään, mutta sitten mulla tuli joku boosti ja sitten mä neuloin sen loppuun. Ja sitten kaiken lisäksi mä oon nyt antanut sen pois, koska se väri ei sovi mulle. Se oli vaalean harmaa ja se ei jotenkin käy yhtään mun naamaan, niin mä en vaan. Sitten se kaiken lisäksi se tehtiin tuplalangalla, muistaakseni Dropsin Baby Merinolla, mikä on siis ihanan pehmeä. Mutta ne oli sellaisia, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että yksi lanka on tuottanut mulle ongelmia niiden solmujen kanssa, niin ne meni ihan hirveäseen solmuun. Ja sitten kun niitä oli 2 niitä lankoja, niin sitten ne meni niinku keskenäänkin solmuun, ne solmumytyt. Ja se ei vaan jotenkin ollut mun työ. Ei siis niinku lopputulos ollut mitenkään varsinaisesti huono tai mitään, mutta ehkä se niinku vaiva ja kaikki turhautuminen ei ollut sen lopputuloksen väärti sit lopulta. Joo, nyt mä muistan Joo. sen työn ja sen prosessin. Joo. Mut mikähän olisi sun inhokkityö? Mä en tiedä, kun sit tavallaan sä et nyt varsinaisesti, sulla on ehkä silleen, että sä et kaikesta tykkää, mitä sä joudut tekemään. Mut mä en tiedä, onko sellaista, että mistä sä et niinku ois tykännyt. Mä ajattelin aluksi, että voisiko se olla se ruskea neule, jonka sä teit mulle ihan vaan sen takia, kun se oli niinku pienillä puikoilla, pienillä langalla, siinä meni niinku ikuisuus. Ja sitten kun sä teit itse sen kaavan siihen, niin sit siinä oli vähän ehkä sitäkin. Tai sit just se, kun sä teit siihen palmikkoon sitä kaavaa, kun siinä piti kans miettiä aika paljon, mutta ei se ollut ehkä inhokkityö, koska se oli yksi sun lemppareista. Niin mä aion veikata sitä mun ruskeata neuletta. Ei jos se. On ehkä vähän 2 vaiheilla. Se on joko se neuletakki, mikä on kesken. No, okei, niin. Koska mä aloitin viime vuoden talvena suunnittelemaan neuletakkia. Se on nyt varmaan vähän ylhäältä alaspäin, niin se on vähän kainaloiden alapuolella ehkä. Mutta kun sitä neulotaan tasona, niin mua ei jotenkin kiinnosta yhtään sen tekemiin. Mutta se on joko se, mutta se ei ole valmis, niin en tiedä käykö se. Mutta sitten toinen vaihtoehto on se vaaleanruskea pipo, mikä on niinku sellainen, pötkö on tehty, että se taittuu 2 kerroin ja sitten siitä vielä kääntyy se resori silleen, että se on niinku 4 kerroin. Ja sitä piti neuloa 2 puikko, tai piti mä suunnittelin sen silleen, että sitä neulotaan 2 puikoin.
Ja 2 millin puikoilla sitä resoria piti tehdä silleen, että se on niinku 4 kerroin käytännössä korvien päällä. Ja se oli niin uuvuttavaa tehdä sitä, että sitten se tai sitten se neuletakki. Mutta siihen neuletakkiin sä voisit asennoitua eri tavalla, koska mä haluaisin jossain vaiheessa sen käyttöön. Niin, Mutta odotukset ei ole nyt hirveän kovilla niin. sen takia. Joo. Mutta mä unohdin ton pipoon, koska sä oot kyllä sanonut siitä, kun mähän käytän sitä, se on niinku mulla. Mutta sitten mä just sanoin jossain vaiheessa siitä ja sitten yhdessä toisesta, minkä sä oot tehnyt, mikä on myös pienillä puikoilla. Että sellainen olisi kiva eri värisenä, mutta sä totesit jo heti alkuun, että sä et halua tehdä, koska se menee ikuisuus ja motivaatio. Joo, se ei ole mitenkään hauska projekti tehdä. Ei. Mutta noiden pipojen kanssa täytyy nyt tähän liittyen sanoa, niin mulla on ollut vähän se ongelma, että mä oon tehnyt niinku paksuilla puikoilla, paksulla langalla pipoa, mutta jotenkin mun päässä ne hirveän usein venyy. Ja sitten loppuvaiheessa mä en halua käyttää niitä enää, kun ne ei ole niinku silleen tiukat, vaan ne on silleen löysät. Ja sitten mua inhottaa se, että se pipo ei pysy kunnolla päässä, vaan menee vaikka silmille tai jotenkin on vähän liian löysä. Niin noin, mitkä Jami on tehnyt, mitkä on ollut tullut niinku pienemmällä langalla tai huomella langalla pienemmillä puikoilla, niin ne ei silleen menetä sitä muotoonsa tai sitä, että ne niinku pysyy edelleen silleen tiukkana, niin se on ollut kyllä hyvä niissä. Se on ehkä hyvä esimerkki siitä, että se mallineule tilkku olisi hyvä, kun sit sä näkisit, että paljon se on, niin sit se olisi helpompi, Niin. että sit tulee oikein kokoin. Mutta kun ne on ollut niinku aluksi ihan hyviä, mutta sitten käytössä ne venyy, niin mä en tiedä, että mistä se johtuu, vai onko mulla Ja sit varmaan kai se käsiala, niin no se, niin, että se mulla olisi on vaan löysi sopivan verran liian pieni, sit, että se olisi tiukka se käsiala, niin sit se Joo. ei varmaan ole niin herkkä venymään. Okei. Sitten käytetyin itse neulottu työ. Ja nyt pitää ottaa varmaan joku vähän vanhempi neule sen takia, kun sä et ole ehtinyt käyttää sitä vihreätä esimerkiksi vielä niin paljon. Niin mä sanoisin, että mä veikkaan sitä sun harmaata palmikkopaitaa. Niin, se on joko se tai sitten toi pipo, mitä mä Niin se sinne. käytän. Niin. Mulla on ehkä ongelmansa, että vaikka neulon paljon, niin mä en loppujen lopuksi neulo paljon itselleni. Ja sitten se ensimmäinenkin kirjaneule, se on sitä Istekin paksumpaa lankaa. En nyt muista kumpi on Letloop ja kumpi on toinen. Mutta sitä paksumpaa mä en voi käyttää sitä ennen kuin ulkoon on -25 tai enemmän. Ja silloinkin mä käytän sitä vaan, että mulla on teepaita alla, koska mulla tulee vaan niin kuuma sen päällä, että jos me mennään vaikka kävelemään tai jotain, niin mä en voi käyttää sitä muuten. Ja sit se on ehkä vähän muutenkin, että kun mä oon neulonut niin paljon sulle enkä niinkään itselleni, että mulla itsellä on sellaisia käyttöneuleita oikeastaan. Niin. Mutta varmaan se harmaasta mä käytän töissä talvella tai sitten pipo, koska pipoa tulee käytettyä talvella. Varmaankin. Niin. Sun käytetyin neule. Itse neulottu työ. Niin. Se on varmaan joko toi paita tai sitten se raitapaita. Se hame on vielä sen verran uusi, että se ei voi olla se. Joo, varmaan joku näistä paidoista. Mä oon käyttänyt myös sitä mun vaaleanpunaista paitaa jonkun verran, mutta sekin valmistuu. No itse asiassa raitapaita valmistuu ehkä sen jälkeen. Sitten se on varmaan toi, koska toi on eka noista Airi-projekteista. Voi olla. Varmaan tää, mutta mä käytän aika tasaisesti kaikkia näitä, silleen vaihtelu virkistää tyylisesti. Ja sit kun nää on just tällaisia pehmeitä ja mä neuloin kesällä sellaisen vaaleanpunaisesta tällaisesta, muistaakseni se sävy on joku strawberry ice cream, niin se on sellainen, että mä voin käyttää sitä myös kesällä, jos on vähän viileä tai just sillä, että sen alla on vaan joku toppi ja sitten vaikka hame tai sortsit, niin kun se on vähän sellainen lyhyempi, niin, ja sitten kun tää on vähän kuitenkin tällaista ilmavaa, niin ne on ollut mulla silleen suht hyvin ehkä tyyli ympäri vuoden käytössä ainakin osa. Niin joo, joku näistä, varmaan tää, koska tää on nyt vanhin. Sitten epäonnistunein työsi.
Voiko nyt valita jonkun keskeneräisen vai jonkun, mikä on saanut valmiiksi? On mikä on valmistunut tai jotain. En tiedä, onko sulla mitään, mikä olisi epäonnistunut. Mutta lähtökohtaisesti kaikki projektit on kuitenkin tehty loppuun tai että ne on jotenkin korjattu. Tulla on ehkä se iso, että ne pipot löystyy aina, niin se Jep. on ehkä niin epäonnistunein. Joo, sen mä olisin kanssa sanonut se, että kun jostain syystä, no en tiedä, varmaan käsialastystä omasta syystä johtuen, näin pipot aina löystyy sit, niin kuin mä äsken sanoinkin, niin ne on varmaan, mulla ei ole tällä hetkellä yhtäkään itse tekemään pipoa käytössä, koska ne on löystynyt. Ja sitten yhden kanssa mä silloin muistan, että se pari talvea sitten mä ajattelin, että syteen tai saveen, niin mä laitan sen pesukoneeseen. Sitten se on siis Dropsin Snowsta, niin sehän huopui. Ja siitä tuli sellainen kokoinen siitä piposta. Ei ollut enää liian iso, mutta ei mahtunut myöskään päähän. Mutta joo. Mä en ole pipo-onninen, mutta sit mulla ei myöskään riitä mielenkiinto siihen, että mä ehkä alkaisin jollain ihan pienillä puikoilla tekemään jotain pipoprojektia. Kun siinä mieluummin mä käytän sit taas sen ajan niin paidon neulomiseen ehkä. Mikähän olisi sun epäonnistunein työ? Mä tiedän. Se kirjaneule, joka on sun äitillä, koska siitä tuli liian iso. Se oli ehkä. Mä suunnittelin itse kirjaneulekuvion. En tehnyt mallitilkkuu. Ja tein vaan sen työn. Enkä hirveästi edes sovitellut sitä missään vaiheessa. Siitä tuli ihan liian iso mulle. Niin. Mutta sitten annettiin se eteenpäin, niin sille löytyi käyttöä. Se ei ole, mutta ei mun nyt muuten kanssa oo. Niinku, aika monta juttua pystyy, tai jos palmikoissa on joku virhe ollut, niin sitä vaan purkaa sitä palmikkoa siitä kohtaa ja korjaa sen ja tekee se hauskaa on, mutta sen saa silleen samoin näissä, jos huomaa vaikka edellisen rivillä on käynyt joku yksi virhe tässä kirjaneulassa, niin sen pystyy vielä korjata seuraavalla kierroksella helposti. Jos on sellainen huomattava virhe. Sitten mä oon myös vähän sellainen neuloja, että jos se nyt ei ole mitenkään niin iso juttu, niin sit mä vaan niin kuin annan olla, kun se on lähtökohtaisesti mun käytössä, niin haittaako se. Mä oon kyllä sinällään aika tarkka niin kuin jutuista, mutta sitten, että jos jossain nyt on ollut silleen, että no on ollut vaikka joku, no vaikka olisi tällaista briossia ja täällä olisi yksi silmukka tehty vahingossa väärin, niin en mä tiedä, jaksaisinko mä, jos mä huomaisin sen monta riviä jälkeenpäin. Mä en ole kauhean sellainen purkaja, niin mä sit varmaan vaan antaisin olla, jos on sellainen huomaamaton. Niin kuin siinä mun neulettakissa. Siinähän tuli virhe siihen siinä eessä oli silleen, että piti tehdä 6 vai 3 silmukkaa aina oikeeta joka kerta, niin yhdellä rivillä mä unohdin tehdä sen aina oikeana. Ja mä tein muistaakseni sen nurjana sen yhden kerroksen, niin sit siinä on niinku semmonen, tai siitä huomaa, jos tietää, että siinä puuttuu ne yhdet, mitkä pitäisi olla niinku eri päin. Mut se on tommonen. Siinä neulemekos, minkä mä tein sulle, siinä on. Mä huomasin sen vasta. Se tehtiin alhaalta ylöspäin, mä huomasin sen joskus täällä kainaloiden kohdalla, että siellä helman alareunassa on yksi palmikko väärin päin. Se oli sellainen Novitan ohje, jonka taitaa olla Sari Nordlundin suunnittelema silloin, kun se on ollut kai joskus töissä Novital tyyliin. Ennen kuin se on alkanut tekemään noita ohjeita oman firman laskuun. Siinä on, mutta sitä en jaksanut, kun siinä olisi pitänyt purkaa käytännössä se työ siitä yhdestä kohtaa kokonaan. Niin sitä ei niin kuin, se on vielä niin sellaisessa kohtaa, että mä kyllä näen sen, mutta mä epäilen, että kukaan, joka katsoo, siinä on niin paljon sitä palmikkoa vielä, että se hukkuu niin hyvin sinne, että ei sitä. Niin, sitten kun on tumman harmaa, niin siitä ei myöskään niin hyvin erota sitä, kun se on aika semmoinen niin kuin tasainen. Niin. En mä ainakaan, mua ei niin kuin silleen välttämättä tällaiset pienet jutut niin häiritse. Et mä en niin kuin ajattele sitä, että se on niin kuin epäonnistunut työ, jos siinä sit on joku tommonen, vaan se nyt vaan sit on sellainen itse niin kuin tehnyt, niin sitä tulee mitä sattuu tulemaan. Niin, ja monesti se on sitten kuitenkin, kun itse tietää ja aina huomaa sitten ehkä jonkun jutun siellä, mutta sitten sillä kukaan muu ei välttämättä ikinä huomaa sitä sieltä. Jep.
Okei. Sitten neulehärpäke, jota ilman et pärjäisi. Tää on nyt vähän kuin meillä on nyt kaiken näköisiä, tai siis tällaisia perusjuttuja, mitä nyt aina tarvii. Niin. Mut en mä tiedä, haluatko sä arvaa ekana? Sulla se on varmaan ihan joku silmukkamerkki. Joo, Eikä okei. mitään sen kummempaa. Ei, eikä tarviikaan olla. Nämä on ihan tällaisia tavallisia silmukkamerkkejä, että näissä ei olisi mitään kierroslaskureita, vaan ihan vaan Kun mä tiedän, merkki, että kierros mistä alkaa. kierros alkaa tai missä. En oikeastaan mihinkään muuhun käytäkään sit. Ragnan lisäyksiä mä oon Näin, kun käyttänyt. Näen ne, missä ne on. Niin sit Niin. No mä en näe ne sit, tai merkkaan riippuu niitä ohjeista. aina. Niin. Niin, vähän riippuu. Joihinkin mä merkkaan, joihinkin en. No mä oisin sulla veikannut samaa, tai sitten mittanauha. Eli silmukkamerkinkin voi. Mä pitkään käytin vaan solmi jonkun jämälangan. Mut ei Laitoin se sen. No, On, okei, mutta se on okei, sellainen niin itse tehty. Niin. Sanoisin, että nykyisin se on tämä. Aa. Koska täälläkin nyt alkaa, kello on vähän yli 3. Täällä alkaa hiljalleen hämärtyä ja sitten kun sulkee nuo verhot, ja mä en yksinkertaisesti etenkin tummaa lankaa, niin välttämättä nää neuloo. Ja sitten mulla on tällainen lamppu, minkä mä laitan tänne mun hartioille, vaikka sä tätä pilkkasit ja nauroit silloin, kun mä ostin tän. En mä pilkannut, se oli vaan musta huvittavaa. Niin sit ei tästä ole kuin pari viikkoa, kun sä pyysit, että saat sä lainata tätä. Niin. Kun olikin niin hirveän näppärä. Oli näppärä, niin. Niin. Mä sanoisin, että toi on ehkä sellainen, koska merkin voi vielä korvata jollain, okei, ja sit ei niinku muuten. En mä nyt oo mitään ihme härpäkkeitä oikeastaan. No ei tietysti. No neulepussit on hirveän kätevät, mitkä me tehtiin. Sä teit. Koska sinne saa aina langan ja sitten se projekti on siellä, että sä voi ottaa tuolta hyllystä ja sit se elää siellä. Niin. Mm. Joo. Ihan pointti. Joo, kaikki nämä tämmöiset niinku hihatkin voi laittaa vaan langalle ja mä pitkään tein sitä, että mä laitoin vaan langalle nyt. Meillä on näitä kaapeleita, mihin on laitettu näitä, mutta menin pitkään langolla, niin ei ne nyt niinku ole mitkään semmoset Niin. must have. Ja sitten jotain lisäyksiä vartenkin merkataan vaan tukkimiehen kirjanpitoa johonkin vihkoon tai paperille. Joo. Jep. Tai sitten jotain tollasta, ja sitten jotain, jos mä teen palmikoit, niin en mä oo ikinä laskenut niitä kierroksia, mutta yritän nähdä siitä työstä, missä mä meen sen sijaan, että mulla olisi jossain ylhäällä. Se on mun mielestä helpompi, ja sitten jos sattuu unohtaa, niin se on parempi, että osaa siitä työstä laskea, että millä rivillä sä oot sitä kuvioa. Joo. Sitten seuraavat kysymykset onkin tämmöisiä lempikysymyksiä, niin me voidaan ehkä yleisesti keskustella näistä. Mä en tiedä, että onko meillä, niin kun, tai mä en tiedä, onko sulla. Nyt mä tiedän, että mulla ei ole ainakaan niin lempilankakauppaa. Meillä on vähän rajallisesti täällä. Asutaan Lahdessa, niin täällä ei. Oikein oo. Täällä on yksi nappikauppa, mikä on siinä Vaparilla. Niin. Mutta siellä ei ollut hirveästi lankoja, se oli enemmän nappikauppaa ja sitten se ainut lankakauppa siinä Vesku sulki viime vuonna Niin. ovet. Ja Ja sekin oli aika pieni. Mm. Niin täällä ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Ja sen takia meilläkin on paljon dropsin lankoja, koska niitä saa täältä helposti. Joo. Ja sitten jotain noitan lankoja ja istekin lankoja. Mutta ei oikeastaan muuta. Silloin kun asuttiin Espoossa, me käytiin Menitalla kyllä. Niin. Se oli ihan niin kiva ja iso ja sitten kun se oli siinä Espoossa, niin sit se oli niin kuin kiva. Ja sä oot käynyt siinä Lamp Companyssa. Joo, siinä se koska on mä lähellä saisin Sepän jutun. työpaikkaa, niin se on. Mutta sielläkin on dropsin lankoja, mikä on taas huono, koska niitä me saadaan myös täältä kätevästi. Se olisi kiva, jos siinä olisi joku kävelymatkan päässä joku muu. Mutta Menitali jo silloin, kun asuttiin Espoossa, niin hirveän kiva. Siellä on hyvä valikoima. Ja iso niin, kun se on Niin, sieltä saa kaikkeen. Sieltä me tykättiin käydä, mutta ei meillä sitten muuten
Olisi ehkä vähän se, että täällä ei ole Helsingissä tietysti, jos asuisi, niin siellä olisi monta sellaista Pienempää. pientä, missä on erikoisia. Että Mm. ei niinku muuten. Ei. Ja netistä ei tule silleen hirveästi tilattua, kun mä tykkään, että niin kun mä näen sen langan siinä konkreettisesti, niin tietää, että onko se niin kuin hyvä ja kuinka pehmeä se on ja voisit testaa vähän, että sopiiko se niinku yhtään vaikka mun niinku ihon sävyä tai miltä se näyttää oikeasti, koska kuvissa kaikki ei välttämättä ole ihan samanvärisiä, niin sit niinku ei ihan hirveästi tuu ehkä, tai siis ei olla tilattu varmaan, ollaanko me tilattu mitään lankoja netistä? En tiedä. Ollaanko Novitalta joskus tilattu jotain, mutta se on taas kun ne itse langat tietää, koska niillä mä oon neulonut varmaan ne 15 ensimmäistä vuotta yksin omaa Novitan langoa. Niin, Novitan langoilla neuloin varmaan yksin omaan ne ekat 15 vuotta. Niin ne me silleen tiedetään ja muuta, mutta ei meillä varmaan silleen oo mitään lempparikauppaa. Okei. Sitten lempi Insta-neulontatili. No, onko sulla jotain lempparia? En mä ala kyllä arvailemaan edes, koska mä en edes tiedä, että ketä kaikkia sä niinku seuraat. Niin, ei mun varmaan oo ketään. Vähän siis tän neulomisen lisäksi teen paljon puutöitä ja seuraan paljon puutyötilejä mun Instassa. Ei mun sieltäkään niin mitään lemppareita, enkä mä itekään tiedä, että ketä kaikkia mä neulontapuolelta seuraan. Ei ole varmaan ketään. En tiedä, ei sullakaan varmaan ole mitään. No ei sille erityisesti, mutta mun mielestä toi Wool Needless Hands, niin sillä oli kivoja ja hauskoja postauksia, sillä oli storeissa paljon kaikkia niinku hauskoja reelsi meemi-juttuja yhdessä vaiheessa, mutta se ei ole mun mielestä laittanut nyt niinku varmaan yli puoleen vuoteen mitään. Niin mä en tiedä, että käyttääkö se nyt, sillähän oli se joku kirjatilikin, niin onko se siirtynyt enemmän sinne, mutta ne oli musta niinku hauskoja, mutta ei mulkaan silleen mitään lempparia ole, että mä jotain tietty seuraan, mutta mun Instagram on myös sellainen, että se ei ole niinku mikään pelkkä neulonta-insta, vaan siellä on kaikkea koiria, meidän kotijuttuja tai siis, niinku jotain, siis ihan tällaista perusjuttua. On jotain neulontajuttuja, kyllä mä aina updatean, jos niinku vaikka valmistuu joku tai sitten mikäli mun vaihe tässä on menossa tai jos on edistynyt tää, mutta ei ole silleen neulontapainotteinen kummankaan meidän instatili. Niin, mulla on ehkä yleisesti ottaen sellainen käsityötili, missä on sekaisin neulomista ja puutöitä ja sitten ihan sellaisia day-to-day juttuja. Voidaan laittaa tuohon vaikka meidän Instagram-käyttäjät, jos joku on kiinnostunut. Voitte käydä katsomassa, että miltä me näytetään siellä. Niin. Joo. Sitten onko sulla lempisuunnittelijaa? Mä keksin heti. Niin, sä teet enemmän, tai sä teet ohjeista töitä. Mut enpäs nyt tiedä, meillä on, niin kuin sanottiin aiemmin, niin siellä on sen Linka Neumannin kirja. Se ei ole ainakaan. Sitten meillä on joku Sarin kirja ja meillä on Paulan joku kirja, Polanitsin ja sitten Kutova Kikan. Mä sanoisin ehkä, että Kika, sä oot ehkä sen ohjeista tehnyt. Ai, että se olisi mun lemppari. Niin. No ei oo. Jaa. Mä voin paljastaa, sä oot mun lempparisuunnittelija. Sä oot suunnitellut mulle hyvät neuleet ja jotain mun avustuksella, mutta silleen, että ei mulla ole silleen lempparia. Mä oon tehnyt paljon Dropsin niistä ilmaisista ohjeista, sit mä vähän sovellan niin kuin enemmän, kun mä oon tehnyt sellaisia niin perusneuleita, niin sit sieltä on helppo ottaa joku ohje ja sit vähän soveltaa just, että okei, mä en tee välttämättä niin pitkää, tai sit mä haluan tehdä tiukemmat resorit ja sit ihan eri värisen, niin sit se on ollut vaan silleen helppo. Varsinkin just kun neuloo paljon vaikka Dropsin airella,
niin sit niillä on just noita ohjeita. Se on myöskään yhtään mun ohjetta. En olekaan, mutta perustan tämän siihen, että mulla on kivat neuleet, jotka sä oot suunnitellut ja neulonut. Niin. Joo. Mutta en usko, että sullakaan on mitään lempparisuunnittelijaa, koska sä niin vähän teet noista niinku valmiista ja sitten niin. Mä tykkään palmikoista. Sarin ohjeet on mun mielestä kivan, tai neuleet on kivan näköisiä, mutta mä en oo neulonut, paitsi sen Novitan Mekon, minkä se on suunnitellut joskus vuosia sitten. Mutta näistä sen niin kuin tuoreimmista töistä en ole neulonut yhtäkään. Mutta mä oon nyt poikkeuksellisesti teen ohjeesta neuletta, mutta mä en ole varmaan viimeiseen 1,5 vuoteen neulonut ohjeesta mitään muuta. Mutta nyt mä halusin aloittaa jotain silleen, että mun ei tarvitse miettiä. Mä voin vaan tehdä ja katsoa tuota piirustusta tosta ja tehdä tätä eteenpäin. Ja sit tää nyt oli muuten vaan mulle niin hirveän hyvin sopiva työ. Niin. Joo, ei oo kyllä jo ketään sellaista yksittäistä lempparisuunnittelijaa. Okay. Sitten on vika tämmönen lempikysymys, eli lempineulonta-podcast. Onks jotain lempparia? Lemppari podcast. Ei kun neulonta-podcast. niin. Ei ollut yleisesti lemppari. Shop Sounds on lemppari podcast, mutta se on puutyöpodcasti. Okei, no on mulkin Tai lemppari sitten podcast. Suunnilleen Trash Taste ja katsotaan Trash Tastea kotoa, mikä on hyvää tällaista neulonnan ohella tehtävää hommaa, kun sitä voi kuunnella vaan pitkälti. Ei me hirveästi, me joskus kuunneltiin sitä katsottiin sitä N-Enitsiä, sitäkään ei ole katsottu vähän aikaan. Ja sitten nyt ollaan katsottu muutama jakso sitä Lankapirtin juoruja, mutta ei varmaan ole mitään sellaista lempparipodcastia. Mä tiedän, että Kutovakin kai Saari aloitti kans podcastin, mutta sitäkään me ei ole yhtään jaksoa katsottu. En usko, että sulla tai mulla kummallakaan on lempparineulonta podcastia. Ei, mun lempipodcast on Jäljillä podcast, joka on sitten taas ihan tähän neuleaiheeseen niin erilainen. Mutta joo, ei oo. Me katsottiin sulla aikanaan myös Wool Needless Handsin niitä videoita. Samaan aikaan katsottiin N-Enitsiä, niin sit niinku niitä, niin ne oli ihan semmosia mukavia cozy juttuja. Mut joo, me niinku vaihtelevasti katsotaan niinku erilaisia podcasteja tai YouTube-videoita niinku eri aiheista. Ja sitten me vaan neulotaan samalla, niin sit se ei ole niinku aina neuleaiheinen. Joskus voi olla, joskus ei. Mutta ei ole silleen lemppari. Katsotaan niin paljon erilaista. Niin. Fiiliksen mukaan. Ehkä enemmän tai niin neulonnan taustajuttuja tai leffoja tai sarjoja. Jotenkin sellaisia, mitä me ollaan katsottu aiemmin. Tai sitten just jotain YouTubesta. Niin. Jotain sellaista, mikä on englanniksi. Ja sitä voi kuunnella. Se ei tarvitse aktiivisesti katsoa. Etenkin nyt kun mä joudun seuraamaan kaavia, mä joudun seuraamaan, että missä mä menen. Mä voin vaan neuloa katsomatta. Niin sit se on parempi, että sitä voi vaan aina välillä vilkasta, eikä tarvitse sillä katsoa aktiivisesti. Okei. Sitten seuraava on todennäköisin virhe, jonka teet ja miten suhtaudut siihen. Sulla on se, että se käsiala ei täsmää siihen ohjeeseen. Ja sit sä oot vaan vähän silleen, että ihan sama. Mut sit se ehkä vähän kostautuu jossain vaiheessa, että joku ei oo hyvän kokoon. Toisaalta jos tuokin paidat on tolleen, että ne on tollasia, että niissä on väljyyttä aika paljon, niin se, että jos siellä on muutama sentti enemmän, niin so what? No ehkä toi, mutta mä oisin sanonut myös sen, että mulla edelleen tulee Raklan lisäyksissä ne ensimmäiset lisäykset on löysiä, mutta se liittyy myös siihen mun löysään käsialaan, niin mulla monesti siellä on sellaisia niinku reikiä niissä lisäyskohdissa. Ja sit mä oon vähän silleen, että voi, ja sit kun mä ompelen sen kauluksen, niin sit mä niinku kiinni sinne, niin sit mä todennäköisesti vaan vähän pujottelen lankaa sieltä, että ne vähän peittyy. Että en mä niinku oo niistä silleen, että kauhea kun tää nyt näyttää tältä, että se nyt vaan on. En tiedä huomaako ihmiset, jotka ei välttämättä neulo, niin sitä mä itse tietysti huomaan. Just huomasin, että siinä mun vaaleanpunaisessa neuleessa on niin kuin vähän isot ne, mutta en tiedä, onko ne myös vähän venynyt ehkä. Mut niin,
en tiedä. Ei se on ehkä vähän mun tommonen, että pitäisi yrittää tiukempaa käsialaa noissa, tai siis tämmöisissä löysissä niinku langoissakin tai tuossa paksummassa langassa, koska näissä tai tässä niinku ohuemmassa langassa mulla nyt ei ole ollut kyllä sellaista ongelmaa, että olisi mitenkään niinku ylilöysää. Mut minkähän virheen sä tekisit? Niinku yleisesti. Yleisesti, mutta Niin. Tai kyllä tiedä, mikä mulla on se ehkä se iso todennäköisin virhe. No joku silmukkamäärä. Ei, se on ehkä enemmän sun juttu. Kaikki olla mun juttu. Okei, mä vihaan luoda silmukoita ja sit pitää laskea ne niinku pari kertaa ja sit musta tuntuu, että mä en osaa enää laskea, kun 3 kerralla tulee ihan eri tulos, niin se välillä vähän turhauttaa. Mutta oota, mä yritän vielä keksiä jonkun ja sitten sä saat paljastaa, jos mä en keksi. No en mä kyllä tiedä. On se nyt ehkä värien kanssa. No okei, joo. Kun tässäkin, kun me katsottiin näitä, ensinnäkin jos minä olen itselleni, niin musta tuntuu, että mun on hirveän suppea se niin skaala, mistä mä voin valita. Ja sit käy monesti, nytkin tää on ehkä, mä en tiedä kuinka hyvin tää näkyy sinne kameralle, mutta se on harmaa ja sitten tällainen vähän viinin punainen. Viininpunainen. Niin en tiedä, että kuinka hyvin tää kirjoneuleena nyt sit läheltä toimii, mutta toimiiko tää nyt kaukaa. Ja sit kun olen aloittanut tän, niin sit mulla on vähän sellainen ihan sama, että mä nyt teen tää ja sit tää nyt näyttää miltä näyttää, mutta ehkä se värien kanssa on niinku se, että etenkin kirjoneuleisiin, että saa hyvät värit siihen, että se toimii. Niin, ja sitten ylipäätään ehkä se, että niinku se sopii sit lopulta se neule niinku omaan naamaan, koska sit kun sä oot ostanut ne langat, niin sit sä et oikein vois sille enää mitään siinä vaiheessa, että kun se on niinku tehty, tai jos se ei sit sovikaan, niin sit sä niinku teet vaan sen neuleen, mutta sit sitä ei tule käytettyä, jos se ei välttämättä olekaan hyvä. Niin ehkä sellainen värianalyysi olisi hyvä. Mä itse oon nyt aika hyvin huomannut, että mitkä mulle sopii, että mulle ei sovi liian niin kuin haaleet värit. Esimerkiksi se mun kesän teepaita, minkä mä tein, niin oli sellainen haalea laventeli, mikä oli siis nätti väri, mutta se ei vaan jotenkin mulle sovi. Että mulle sopii niin kuin paremmin joku sellainen, niin kuin, että siinä on sitä väriä, että se ei ole liian vaalea. En tiedä sopiiko jotenkin tietyn tummat, mutta sitten se, että sullakin olisi jotain muita värejä välillä kuin joku tumman harmaa ja vihreä, mitä sä sitten käytät enemmän sen takia, kun ne on nyt todettu hyviksi. Niin, mulla on just, että pitää olla jotain lämpimiä sävyä, joku tumman, sininen ehkä. Jos tekisi ihan vaan sellaisen tavallisen, niin kuin mulla on nyt se vihreä, jos siitä tekisi vaikka viininpunaisen version, niin se toimisi varmaan, mutta muuten on vähän ehkä. Joo. Okay. Sitten, missä työssä ylitit itsesi ja miten? Mä voin, niin sun puolesta vastaan siis tietysti. Niin, sulla se on varmaan ollut se eka paita tai sitten toi briossineulat, koska se sitä alkuun funtsit ihan hirveästi, että miten se tehdään. Tai sitten se eka paita, kun sä mietit, että saat se tehtyä niin ison projektin ja sitten kun se oli se kirjoneule vielä kanssa. Mä sanoisin, että se oli niin kuin tää. Niin, tai sitten sulla oli vielä se pitsipaita, mutta Ei se ollut niin. niin, sit sä olit jo neulon vähän enemmän, niin se ei ehkä ollut niin enää. Mutta mä sanoisin, että se oli tää, koska mulla meni tosi kauan, tai siis kun mä en meinannut ymmärtää sitä briossi-ohjetta, ja mä kirjoitin sen, vaikka siis mulla oli siis tää on Kutova Kikan ohjaalla, tää on muistaakseni Maybe Forever Sweater, ja mulla on kirjassa se ohje, mutta mun piti avata ne niin kuin lyhenteen selvitykset omaan niin kuin vihkoon. Mä avasin ne ja sitten mä pystyin katsoa sitä ohjetta ja sitä mun vihkoa samaan aikaan. Ja sitten se saattoi olla vielä ensimmäinen kerta, kun mä tein niin kuin näitä raplan lisäyksiä. Varmaan joo, koska niin. Se oli kaarokepaita, se toinen paita. Ja sitten niin kuin, oli niin kuin ne ja sitten tää briossi ja sitten sen ymmärtäminen, niin sitten niin kuin tuntui, että tästä ei niin kuin tule mitään tai että mä en niin kuin ymmärrä tätä. Ja sitten mulla meni niin kuin hetki, mutta sitten kyllä mä niin kuin onnistuin siinä, niin kuin mä sain tämän valmiiksi ja sitten se loppupeleissä niin kuin aloin ymmärtää eikä tarvinnut katsoa enää sitä ohjetta niin tarkkaan. Niin musta tuntui, että mä niin kuin jo ylitin itteni, kun mä niin kuin vihdoin sit aloin hiffaamaan sitä ohjetta ja sillä tajumaan, niin se oli mulle sellainen win-win. Mutta joo, tietty se ensimmäinenkin
niin kirjoneolle oli, kun se oli nyt ensimmäinen paita, mutta tätä mä pidän enemmän semmoisena voittona, koska mä vähän kipuilin tämän kanssa, että onko tää nyt niin hyvä. Mutta sun työ, missä sä olisit ylittänyt itsesi? No mä sanon ehkä sen mun sinisen palmikkoneuleen. Kun sä teit sen se oli eka palmikkotyö, minkä mä suunnittelin itse. Ja se, että sen sai toimimaan hyvin. Ja siitä ei ole julkaistu mitään ohjetta, koska mä en tiedä, miten se toimii. Siitä on kyllä kirjoitettu ohjeet useampaa eri kokoa, mutta mulla ei ole yhtään käsitystä, toimiiko se niissä muissa koossa, koska mä vielä silloin suunnittelin sen vähän tyhmästi, että mä en kauluksen jälkeen tehnyt lisäyksiä sillä ekalla kierroksella, vaan kaikki lisäykset tulee näistä Raklan lisäyksistä. Niin sit ohjetta kirjoittaja otti ongelmia niihin isompiin kokoihin. Kun nyt, jos mä tekisin sen uudelleen, niin mä tekisin sen kauluksen, sitten tekisin lisäyskierroksen ja sitten aloittaisin vasta Raklan lisäykset, niin sitten sen saisi toimimaan. Niin, en tiedä, mutta joo, se ehkä niin kun, koska siinä oli hirveästi funtsimista, että miten sen saa tehtyä, että se toimii noin ylipäätään. Tai sitten, jos ei se, niin sitten se ihan eka paita, minkä mä suunnittelin, vaikka se oli vaan ihan tavallinen Raklan paita, mutta ehkä se palmikko ennemmin. Niin. Ja se eka on se, sä viittaat siihen ruskeeseen, mistä on se ohjekin myynnissä. Joo. Okei. Sitten tässä on, että stashin koko. Me ei olla oikein sille. Meillä on siis tollanen niinku työhuone, askarteluhuone ylimäärä, tai siis tommonen meidän huone. Niin siellä on lattialla tollanen ison Ikean kassin kokoinen kassi täynnä lankoja. Erilaisia. Siellä on niinku keskeneräisten projekteja niinku siellä on se keskeneräinen neuletakki, mutta ei siellä sit muuten ole varmaan kuin jotain ylijääneitä lankoja muista projekteista, mutta ei siellä ole niinku sillä, että siellä olisi joku 10 kerää jotain lankaa vaan on nyt kaikki käytetty. No, niin. Että siellä on vaan mitään jäänyt yli joistain projekteista, että jos johonkin on tullut 1 tai 2 kerää liikaa jotain. Niin. Ja siellä on sellaisia, mutta meillä ei kun meillä on vain 1 projekti kesken, niin yleensä ostetaan langat siihen ja tehdään se ja sitten ostetaan langat seuraavaan. Että me ei silleen ostella jemmaa, että tää olisi kiva. Niin, ei silleen, että tästä voisi ehkä tehdä jotain, ei vaan silleen just, että aina silloin joku tarkoitus, kun ostetaan, mutta niitä on nyt jäänyt kyllä. Nyt talvella mä tein sieltä meidän langoista niin pikkuprojekteja, mä tein pipo, lapaset, tolleen, että mä sain vähän käytettyä niitä ja mä oon tehnyt tän paidan kanssa, mutta mä voin vähän syyttää sua, kun me ostettiin langat tähän, niin mä en muistanut, että kuinka paljon tarvitaan, koska se kirja ei ollut mukana. Ja sitten tietenkään missään Instassa ei lukenut, että kuinka paljon sitä tarvii, siellä luki tää langan nimi. Niin me otettiin tätä ja sitten Jami oli silleen, että no se on varmaan jonkun sellaisen yli 10 kerää. Me ostettiin sellainen pussillinen sitä lankaa ja mulla on vielä puolet jäljellä, koska tähän ei mennyt kauhean monta, kun sitä ei mene näihin tällä langalla ihan hirveästi. Mut sen takia mä oon tehnyt tästä samasta langasta myös, koska mä oon käyttänyt niitä. Se on vaan nyt tässä persikan värissä toki, tai sävyssä toki, mutta sitten mä oon tehnyt myös sellaisen raitapaidan, mihin mä käytin jämälankoja ja ostin pari uutta, jotta tulee uusia raitoja, mutta silleen, että mä oon vähän käyttänyt niitä. Sitten me yleensä viedään, mun mummo neuloo paljon sukkia, niin sitten jos meille jää jotain sukkapaksusta lankaa yli sinne, niin sitten me viedään niitä jämiä eteenpäin, niin niistä voi sitten tehdä jotain jämälankasukkia tai jotain tollasta. Joo. Mikä on varmaan myös osasyy, mikseen mä oon neulonut ekat sukat vasta pari vuotta sitten. Ja nyt oon tehnyt ehkä muutaman parin yhteensä. Mutta kun mä oon taas aina, jos mä tarvin sukat, niin mä voin vaan pyytää mummolta tai äitiltä, kun ne neuloo pääsääntöisesti sukkia. No mä oon aina saanut sieltä sit sukat, kun mä tarvin. Niin. Joo. Ja sit meillä on sellainen kangaskassi, missä on sit varmaan enemmän. No siinä on myös jotain peruslankoa tai jotain tommosia villalankoa, mutta sitten siellä on myös puuvillalankoja, joita mä käytän sitten niinku jossain virkkausprojekteissa tai jos mä teen jotain tommoista pienempää, niin sit siellä on niinku niiden jämät
niin sit niitäkin aina välillä kesäsin enemmän tulee katsottua, että onko siellä jotain, mitä voi hyötykäyttää johonkin projektiin. Ei tosissaan ole mikään iso lankajemma. Ei, eikä silleen, että tiedettäisiin mitä kiloja on. Niin. Mut joo. Mitkä projektit on nyt kesken? No sulla on toi sun kirjoneulepaita ja mulla on tää kirjoneulepaita. Ja sitten se neuletakki. niin kuin ollaan tässä sanottu, mutta sulla on, se oli joku Novitan ohje. Joo, tää on kajastuskaarrokeneule Novitalta ja tää on myös Novitan 7 langasta. Mä en yleensä, tai on neulonut tästä ikinä paitaa. Ja mä teen tosi paljon dropsin langoista, niin tää on nyt eka kerta kun mä teen tällä, mutta toistaiseksi vaikuttaa ainakin ihan hyvältä ja tää on... Ootan, että tää on valmista ja näyttää tosi ihanalta. Mulla on tällainen Choose Your Fellowship Sweater Grey Owl Knitsiltä. Tää löytyy Ravelrystä. Tää on tällainen Taru Sormusten herra teemainen kirjoneulepaita, missä on monta eri kaavioa, josta voisit valita, että mitkä kaaviot tähän valitsee. Että millainen tää loppujen lopuksi on, niin isona Taru Sormusten herra fanina mä ajattelin, että tää on hyvä projekti mulle. Ja kun tää on sen verran ohuesta langasta, mikä on nyt sit vähän kaksiteräinen miekka, että tää on hirveän hidas tehdä, tässä on 500 silmukkaa tätä kirjoneuletta, niin tää on vähän sellainen tuskanen tehdä, mutta sitten taas mä en voi tehdä hirveän paksua kirjoneuletta, koska sit mä en voi käyttää sitä, koska se on liian kuuma. Niin. Ja sit siitä ei ole mulle mitään iloa, että mulle kaikkein parhaita olisi sellaiset yksinkertaiset paidat. Mutta tässä sitten juoksee tää lanka koko ajan kaksinkerrointaan, niin tää on kuitenkin aika paksu. Toivon, että tää nyt on sellainen, että voisin sitten tätä käyttää töissä tai jossain myös. Joo. Sitten 2 vikaa kysymystä. Mitä meillä on tämän hetken ostoslistalla ja mitkä on tämän hetken suunnitelmat? Mä nyt yhdistin nämä yhdeksi, kun mulla ei varsinaisesti ole mitään ostoslistaa, koska meillä on nämä nyt vasta, tai no säkin vasta aloitit ton, ja mulla on tästä nyt vielä niin paljon jäljellä. Mutta suunnitelmissa mulla on tehdä siitä Poolanitsin kirjasta sellaiset söpöt röyhelö tai semmoiset reunasukat, mitä mä oon miettinyt, kun mä en nyt ole just hirveästi tehnyt sukkia. Niin, mutta ne olisi kivat ja sitten mä ajattelin, että jos ne tekee jostain semmoisesta kevyemmästä langasta, niin ne olisi kivat kesälläkin. Ne ei ollut mitkään paksut, niin mä oon ajatellut, että neitä mä ehkä katon tän jälkeen. Mutta ei voi tietää, koska sit välillä mä innostun yhtäkkiä jostain uudesta mekosta tai paidasta tai jostain. Sitten no mekot on kyllä enemmän, mä pyydän niitä sit sulta. Mut niin, ei voi tietää. Mut ostoslistalla nyt ei ole just sen takia varmaan mitään. Mulla on uusi puruimuri ja sitten taas on höylä. Ei vaan neulomiseen liittyvää. Mutta kun nyt saan tän joskus tehtyä, mulla on jo suunnitteilla toisenlainen versio tästä eri kuvioilla, mutta mä en todellakaan aio tehdä sitä tähän heti perään. Mutta sitten toskaan mä tarvisin varmaan itselle sukat, mutta jotkut tällaiset fingerin paksuset, vähän ouemmat kuin on seiskaveikat, en tiedä teenkö niitä tänä talvena. Ja sitten haluaisin tehdä varmaan itselle jonkun paidan. Pitäisi sitten suunnitella, että millainen. Ja sitten siellä on se neuletakki. Tää katsoo, jos mä innostun sitä tekemään vaikka silleen pienissä pätkissä eteenpäin. Niin. Se on vaan vähän raskas, kun siinä pitäisi miettiä, että mitä siinä pitää tehdä ja miten. Että se on se ei ole ohjeesta. niin, se on itse suunnitellut sitä, niin se vähän... Sitten ehkä sellainen to-do-lista, niin mulla on tuolla vihkossa, kun siellä 3 tai 4 neuleeseen ohjeet, mitkä pitäisi kirjoittaa puhtaaksi, että ne vois sitten julkaista Ravelryyn, mutta en ole jaksanut paneutua siihen. Ja meillä on siis siellä Ravelryssä nyt 2 Joo. neuletta, eli sellainen, mistä me ollaan puhuttu, niin semmoinen ruskea ohut neule, jonka hän on tehnyt mulle. Ja sitten myös sellainen maailman söpöin kirjoneule, mitä voi käyttää, tai mikä on sellainen paksumpi, ja mä tykkään siitä tosi paljon, mutta mä otan itse vähän kredittiä sen kanssa, että mä vähän mietin niitä värejä, ja se on siinä on myös sydämiä, niin se on tosi söpö. Mut se on tosi ihana. Se on varmaan yksi lempparitöistä, mitä
mistä mä tykkään, mitä Jami on mulle tehnyt, vaikka mä tykkään kyllä kaikista. Mutta se on myös yksi. Mutta se on vaan, kun se on kanssa niin paksu, niin sit sitä ei voi aina käyttää. Sitä istekin paksumpaa Jep. lankaa, mutta ne on jo siellä. Sitten on tuossa 2 ohjetta, mitkä mä oon tehnyt itselle ja sitten sulle sen T-paidan ja Se palmi. niin. Ehkä ongelma on ollut se, että on hirveän vaikea löytää testineuloja, että jos joku on kiinnostunut testaamaan niitä, mitkä siellä Ravelryssä on, koska niitäkään ei ole tehty kuin niissä alkuperäisissä koissa. Tai sitten olisi voidaan laittaa kuvat noista muista, tai jos Instagramista pongaa niitä, mitkä mä oon tehnyt itse, niin voi kysellä, jos mä saan kirjoitettua ne ohjeet puhtaaksi. Joo. Ja sitten sehän mulla oli kans, me mietittiin yhdessä vaiheessa, että mä kokeilisin isommassa koossa sitä sydänpalmikkoa, minkä sä teit mulle, että jos sit tekis, kun mä ajattelin, että se olisi söpö, yllätys, vaaleanpunaisena, mutta pitää vähän katsoa, sit tulisi ehkä sit tosi samoin ällösöpö, mutta niin, pitää katsoa, se voisi olla ehkä kiva, jos voisin tehdä itsellekin siis sellaisena vähän löysempänä, se on nyt semmonen niin kuin ihon myöntäinen neule. Mutta jos sitä tekisi isommassa koossa, että katsoo, että miltä se näyttäisi, käyttää sit itse tai antaa sit jollekin toiselle, jos haluaa. Mutta jos tekisi jossain söpösvärissä ehkä, en tiedä. Mä oon tosi huono neutraaleja värejä, esimerkiksi just ruskeeta. Se mun hame on ruskea, mutta mä en niinku, peike ei oikein sovi mulle. Ja sit kun tosi moni neuloo semmosissa niinku neutraaleissa maanläheisissä ehkä sävyissä, niin mä oon enemmän sitten tämmönen niinku sateenkaari. Läjäys. Mulla on aina joku tämmönen sävy, mutta en mä tiedä. Mä tykkään ja se sopii mulle. Sitten yksi mitä mä haluaisin kokeilla, niin tehdä sellaisen valmikkoneuleen, mitä ei tehdä raklanina eikä tällaiseen kaarokkeena, vaan silleen, että se yläosa neulotaan tasona ja sitten se yhdistetään niin pääntien tai kainaloiden jälkeen. Varmaan kainaloiden jälkeen useimmiten sitten 9 tosi moni saarin ohjeista on silleen, mutta tuntuu, että sen valmikkoneulojen suunnittelu voisi olla vähän simppelimpi homma. Ehkä joo, niinpä. Niin, en tiedä. Vähän potato varmaan. Mutta joo, katsotaan, mulla menee tässä nyt varmaan jonkun aikaa. Ja sitten mulla on tosissaan se ongelma, että kun kevät tulee, niin mulla loppuu jotenkin mielenkiinto neuloa. Jotenkin varmaan kun on niin lämmin ja muuta, niin sitten ei tule ikinä neulottua. Niin sulle ei tule, mutta mä neuloin viime kesän ihan niinku säännöllisesti. Mä neuloin sen mun pinkin neuleen, sitten sen T-paidan. Sitten mä tein vissiin topin, mutta sen mä annoin pois, kun se oli mulle hyvä. Sitten mä neuloin keväällä sen, virkkasin sen kassin. Ja sitten olikin jo syksy ja sitten mä aloitin taas jotain uutta. Et mulla oli kyllä niinku koko ajan joku, mitä mä tein. En tietenkään niin aktiivisesti ehkä, mutta sitten aina oli jotain tai silleen, että kun välillä nykyään ehkä vaikea keskittyä katsoa ohjelmaa pelkästään, niin on kiva, kun voi neuloa samalla. Ja sitten ei tullut sellaista, mutta toissa kesänä mä en kanssa myöskään neulonut yhtään silloin kesällä. Niin. Mutta se oli sitten varmaan siinä. Jos tykkäsitte videosta, niin jättäkää kommentteja, tykätkää, tilatkaa kanava ja jos teillä on jotain ideoita, että mitä haluaisitte tietää, jotain videoaiheita tai muuta, niin saa jättää niitäkin kommentteihin. Niin, että mistä keskustellaan. Niin. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi kerralla. Moikka! Moikka!